Moi, täällä on LPS sun pitkästä aikaa, ja siis mulla ja mun äitillä kävi tosi hyvä tuuri. Että mä ajattelin, että me niinku vaan huvikseen osallistutaan tämmöiseen Stabilon arvontaan. Tää oli sen joku ystävänpäiväarvonta. Käytiin siis vaan onko se Stabilo sen kaupan nimi? Niin siellä käytiin ja ostettiin pari juttua. Mä voisin aluksi näyttää, mitä me ostettiin, ja sitten mennään näyttämään, mitä me voitettiin pariin. Ekaksi me ostettiin siis tämmönen Stabilon tussipaketti, ja tässä on 10 kynää. Ja nämä on nämä perusvärit. Tää on mielestäni ihan kiva nämä tussit ja toimii hyvin. Ja tykkään niinku vaikka käyttää nyt korttien tekemiseen ja tällaiseen. Niin on kiva. Joo. Sitten meillä löytyy paremmassa kumitettavaa tussia tai kuulakarkikynä. Mun lempivärit. Ja mä pitäisin itse asiassa testata tähän videon alkuun näitä tusseja. Okei, eli jos mä piirsin näillä molemmilla väreillä tähän paperiin tommoset sydämet, niin nyt kummitetaan ne. Ja katsotaan, että miltä tää tulee näyttämään. Hyvin lähtee. Vähän niinku pyyhekumilla kumittais. Hyvin lähti. Jäi siihen vähän kun noita pisteitä, mutta niitä varmaan saisi vielä kumittamalla vähän lisää, mutta mä en nyt jaksa vaivautua enää. Niin. Tässä oli nämä kynät, ja siis mun mielestä nämä on hyvät, vaikka jos haluaa koulussa vähän tehdä värikkäämmillä väleillä, niin sitten saa kumitettua pois, koska vai jos vaikka haluaa käyttää kuulakärkikynää, niin kaikki varmaan tietää. Sitä ei siis saa pois. Mutta nyt mennään noita Stabilon voittojen pariin, ja tähän samalle paperille voidaan testailla noita kyniä. Joo. Siis mulla on yleensä aika niin tää on aika hyvä, että voitti tämmösen palkinnon aika. Joo. Eli siis täällä näkyy vähän näitä tavaroita, mä vähän lähensin tuota kameraa, että näkyy vähän paremmin, mutta nyt mä laitan sen takas tavalliseksi. Joo. Eli mä aion nyt ekaksi näyttää teille nämä kaikki tavarat yksitellen, ja sit lähdetään kokeilemaan niitä kyniä. Eli mä en ole vielä mitään näistä kokeilua, on kattonut, että mitä siellä on. Eka tässä on 3 lyijykynää, sininen, punainen ja vai onko toi oranssi pinkkiväreissä. Ja nämä on hyviä koulussa ja tälleen. Ja ne on telatettu valmis, ne ei tarvitse telatella niitä. Sitten löytyy asioita, mä otan eniten. Eli tämmöiset niinku merkkaistussit, että voi alle viivata tekstiä. Siis niinku, tai yliviivata tai tälleen. Niin tämmöiset vähän erikoisemmat värit, et ei ehkä ihan niinku ihan. Meillä tässä lukee myös arti, että tätä pystyy käyttämään tosi hyvin piirustuksissakin. Sitten meillä löytyy meiltä löytyy värikynät, siis tämmöiset puuvärit. Mulla ei ole ikinä ollut Stabilon puuvärejä, joten tää on hieno juttu. Ja sitten täältä löytyy vielä tämmönen pikku laavtus. Eikö ei tää ollut laav, vaan tää oli Be Happy tussi. Ottakaas. Tämmönen. Wow. Mutta nyt lähdetään kokeilemaan näitä ja katsotaan sitten, että mitäs siitä tulee. Joo. Voidaan vaikka yrittää piirtää niille joku petsi, että siinä on vähän niinku silleen, tai joku värikäs juttu. Petsit on hyvä, mutta ne vaan tulee eri väreillä. Mä etin tuolta jonkun mahdollisimman värikkään petsin, niin se voidaan piirtää. Mä päädyin nyt kuitenkin siihen, että ei nyt tehdä mitään petsiä, vaan kokeillaan vaan noita tusseja ja katsotaan miten ne mun mielestä, tai noita kyniä ja tusseja ja katsotaan, että miten ne mun mielestä toimii. Joo. Aloitetaan eka vaikka ihan näistä peruslyijykynistä. Mä en tiedä tarvitsisiko näitä edes testata, mutta mä nyt vaan huvikseen testaan näitä tähän videoon. Joo, eihän näistä tosiaan mitään erikoista ollut, mutta hyvin pysy kädessä ja oli ihan kiva tehdä tätä. Laittaa käyttää noita, että oli hyviä lyijykyniä. Sitten tussiit. Eli nyt testataan näitä tusseja ja katsotaan vähän, että mitä mieltä mä oon näistä. Kutsukaa vaan, mä oon laiskas, mutta mä en jaksanut avata tätä silleen siististi, niin mä revitän auki. Okei, ehkä meiltä löytyy tämmönen vähän raikein pinkki väri. Eli sinne se näyttää oranssit varmaan, koska tästä kameran läpi tää näyttää niin kuin oranssilta, mutta on oikeasti pinkki. Siis, että katsotaan, että jos se väri näkyy tässä paperilla sitten pinkkinä. Koska tää on raikein pinkki, joo. Joo, tääkin nyt näkyy tässä oranssina, mutta mä en nyt väännetä mistään, että meneekö yli tai jotain, mutta oh no. Mä en nyt tajunnut, että kun mä teen tähän, niin tähän tulee vähän sitä lyijykynää. Ja mä en nyt tehkään siihen, koska mä en halunnut nyt heti näihin uusiin tusseihin sitä lyijykynää. Mutta on tähän kiva väri. Ja okei.
Mä ajattelin, että vois kokeilla sitä, että miten tällä vaikka alleviivaisi niin jotain sanaa. Ja kyllähän tääkin näytti kivalta. Harmittaa vaan, kun tää näyttää niin oranssilta, koska oikeesti tää on paljon pinkimpi oikeassa elämässä. Mut joo. Seuraavaan tussiin, koska tässä on vielä aika paljon. Seuraavaksi on vaaleanpunainen tai vaaleanpinkki. Se näkyy aika hyvin tässä videolla. Millainen väri se on. Katsotaan nyt, miten paperilla näkyy. Ihan kiva vaaleanpinkki väri. Sitten löytyy oranssi, mutta se näkyy tässä erilaisen oranssina kamerassa. Oi, tää on tosi ihana väri. Mä tykkään tästä oranssista. Sitten löytyy vähän tämmönen outo väri, en edes tiedä mikä väri, mutta joo. Vähän tämmönen kellertävä väri. Sitten löytyy vielä räikeän keltainen. Tääkin on ihan kiva väri. Okei, no toi keltainen oli aika perus, että sitä mä oon ennenkin kokeillut. Joo. Nyt kokeillaan muita. Mä nopeutan vähän tahtia, ettei tää video kestä ikuisuutta, mutta nyt kokeillaan Be Happy tossia. Ja harmi, en tiedä, ei nyt niin harmi, mutta nää on samaa väriä. Joo. Sitten löytyy vielä Stabilon puuvärikynät ja nämä on pastellin väreissä, että saa nähdä miltä nämä näyttää. Ja mä aion nyt näistä kaikista laittaa semmoisen viivan ja sitten näyttää teille, että miltä nämä mun mielestä näyttää sitten. Pakko näyttää vielä teille, että nämä näyttää tässä ainakin tosi ihanalta. Oi, näillä kelpaa väritellä. Tulee kyllä varmaan väritettyä ja piirrettyä näillä, että joo. Mutta kiva, kun välillä voittaa tämmösiä palkintoja. Ja joo. Niin. Koira-arki on ollut aika kiireistä, niin jos sen takia ei tullut videoita, mutta joo. Muistakaa nauttia elämästä. Moi moi, kesää. Kesään mennään.